Tankar on tarjonnut suojaansa rannikon kalastajille sekä opastanut merenkulkijat turvallisesti Kokkolan satamaan jo monen vuosisadan ajan. Elämä sekä elannon hankkiminen merituulen pieksämässä saaressa oli paikoitellen kovaa ja usein vaarallistakin. Mereltä pyydettiin erityisesti silakkaa perinteisillä pyyntivälineillä. Ajan saatossa harmaantuneet kalastajamökit antoivat kyläläisille suojaa. Parhaimmillaan kalastajaperheet asuttivat yli 40 mökkiä. Nykyisin niitä on jäljellä enää muutama. Kalliolle rakennettu kirkko toimi kylän kokouspaikkana. Se rakennettiin aikoinaan palvelemaan kalastajia, ettei heidän tarvitsisi matkustaa joka sunnuntai mantereelle pakolliseen Jumalan palvelukseen. Hyvin säilynyt puukirkko on yhä tunnelmallinen käyntikohde. Tankkaria hallinnoidaan vielä tänäänkin vanhan pohjalaisen kylän itsehallinnon mukaisesti. Vuosittain heinäkuun viimeisenä sunnuntaina saarella kokoontuu kaikille avoin Tankkarin karikokous. Tervetuloa Tankkariin!